Mikä onni, ettemme asu Kiinassa. Ajattele, jos jokaista askeltasi, ostostasi, tapaamistasi ja lopulta jopa ajatuksiasi valvottaisiin valtion toimesta. Saisit kansalaispisteitä käydessäsi puistossa lapsesi kanssa, ostaessasi vegaaniruokaa ja puhuessasi kauniisti sinua orjuuttavista päättäjistä. Vääränlainen kommentti julkiselle foorumille, valtion epäsopiviksi katsomat ostokset tai televisio-ohjelmat laskisivat luottoluokitustasi sille tasolle, että sosiaalista elämääsi rajoitettaisiin ja matkustaminen jäisi kaukaiseksi haaveeksi. Vain napin painallus ja päätyisit valtion mustalle listalle. Tiesitkö, että myös Eurooppaan suunnitellaan massiivista kasvojen tunnistusjärjestelmää ja Suomi aloittaa yhtenä digitaalisen henkilöllisyystodistuksen pilottimaana syksyllä 2023. Ihmiset läpi läntisten demokratioiden totutettiin ajatukseen rokotepasseista, jotka terveysturvallisuuteen vedoten vaadittiin jopa palkanmaksun ehdoksi. Kiina lanseerasi luottoluokituksen vuonna 2014 ja kuin huomaamatta köyttä kiristettiin vuosi vuodelta. Nyt kansa on totaalisen kontrollin alla eikä paluuta vanhaan enää ole. Viimeiset pari vuotta ovat osoittaneet myös läntisen demokratian olevan matkalla kohti totalitarismia. Kansa on propagandan voimin saatu uskomaan, että on meidän parhaaksemme palella, kun sähköyhtiöt tekevät jättivoittoja, nähdä nälkää, kun suurkorporaatiot rikastuvat, ja luopua omaisuudestamme, jotta voimme palvella päättäjien ideologisia pyrkimyksiä. Jo nyt toisin ajattelijat pyritään vaientamaan yhteisen hyvän nimissä ja kriittiset äänet jäävät sensuurin alle. Julkisessa keskustelussa on yksi ainoa totuus ja valtakunnan politiikassa yhteinen suunta. Agenda 2030 ja vihreä siirtymä. Entä jos ilmaston suojelun ja yleisen turvallisuuden nimissä digitaaliseen henkilöllisyyteemme liitetäänkin hiilijalanjälkiseuranta, EU:n yhteinen rokotetodistus ja lopulta sosiaalinen pisteytysjärjestelmä, johon maksukortti on sidottu? Kuulostaako mahdottomalta? Korona-aika tarjosi täydelliset puitteet kontrollin lisäämiseksi, kun pelokkaan kansan huomattiin luopuvan suosiolla oikeuksistaan, joten miksi jättää uuden maailmanjärjestyksen luominen puolitiehen? Meillä suomalaisilla on vielä mahdollisuus vaikuttaa omaan tulevaisuuteemme, mutta nyt voi olla viimeinen hetki. Me Vapauden liitossa sanomme ei kontrolliyhteiskunnalle ja kutsumme sinut mukaan puolustamaan vapauttamme. Sanoa, valita, yrittää, elää. Liity kasvavaan joukkoomme suomalaisten edunvalvojiksi. Anna äänesi vapaudelle.